Tiedolla johtaminen on tällä hetkellä yksi strategiakauden painopisteistä. Työmaalla se näkyy muun muassa silleen, että me ollaan otettu käyttöön työmaalle työmaan työpöytä. Siihen tuodaan erilaisia tietoja työmaan johtamiseen, muun muassa sitten myös jätetiedot, kierrätysasteet, mitä seurataan koko hankkeen aikana, ja sitten myös jätteen määrät. Ja viimeisen 3 vuoden aikana työmaan materiaalin hyötykäyttöaste on noussut yli 30%, ja se on näkynyt sitten myös kustannuksissa. Työmaan alussa tehdään luonnollisesti jätehuoltosuunnitelma ja kaikkihan perustuu siihen, että sitä noudatetaan ja päivitetään tarvittaessa työmaan edetessä. Ja tällä tavoin varmistetaan mahdollisimman hyvät hyötykäyttö- ja kierrätysasteet koko työmaan toiminnan ajan. Mestat on siistejä, tontti on siisti, asiat on järjestyksessä, kaikilla on luonnollisesti mukavampi ja turvallisempi työskennellä. Ja kun meillä on jämptisti hoidettu jätehuolto, se myös tuo meille ihan selkeitä kustannussäästöjä. Koko jatkeen työmaan henkilöstö on sitoutunut äärimmäisen hyvin niihin tavoitteisiin. He noudattaa sitä tehtyä suunnitelmaa hyvin ja he on hyvin ympäristötietoisia ja haluaa tehdä mahdollisimman hyvin ne asiat niin, että se materiaali ei päädy polttoon, vaan se kiertää materiaaleina pitkä elämä. Alussa kehitettiin kaikki dataintegraatiot, että heidän jäteraportit ja tiedot tulee suoraan meidän järjestelmiin. Remeol on ollut tosi aktiivinen ote, auttanut laatimassa työmaan suunnitelmia ja ollut aktiivinen pelaaja jätehuollon kehittämisessä työmaalla.